Nyt ollaan täällä juttelemassa Dani Niskasen kanssa. Dani on Helsingin kokoomuksen kuntavaaliehdokas, istuva kaupunginvaltuutettu ja erittäin pätevä sellainen. Dani Niskanen, meillä on täällä Helsingissä yleistynyt tämmöinen valitettava tendenssi. Meillä tuntuu, että on aika paljon maahanmuuttajataustaisia nuoria, jotka on jengiytynyt, ja nämä jengit sitten kantaa mukanaan veitsiä, pesäpallomailoja, ryöstelee ikätovereitaan, pelottelee muita ihmisiä. Miten sä näet tämän ongelman? Joo, siis nostat tosi tärkeän aiheen esille. Eli kyllä mä oon itse tosi huolissani tästä kehityksestä viime aikoina. Et sinänsä, jos vaikka pohditaan tämän nuorten väkivaltaa, niin väkivaltarikosten määrä ei ole kasvanut, mutta se on raaistunut se väkivalta. Ja tästä itse kun on keskustellut poliisin ja muiden viranomaisten kanssa, niin kyllä se tulee huolestuttavaa viestiä siitä, että meillä on tällaisia orastavia ongelmia turvallisuuteen liittyen. Mutta se hyvä puoli, mikä tässä on se, että jos me toimitaan määrätietoisesti ja ennakoivasti, niin me voidaan vielä estää tämän tilanteen paheneminen. Eli siinä mielessä näen, että meillä on parempi tilanne kuin vaikka muissa Pohjoismaissa, missä tilanne on jo vähän niin kuin lähtenyt käsistä, niin silloin on vaikea enää tehdä asioille mitään. Mutta meillä on vielä mahdollisuus, jos me nyt toimitaan määrätietoisesti ja ennakoivasti, niin estää, että Suomi päätyy esimerkiksi Ruotsin tielle. No näinhän se asia juuri nimenomaan on. Ruotsissa nähdään jo se, mihin kehitys johtaa, jos asialle ei tehdä mitään. Tanskassa nähdään, mihin se johtaa. Tanskassa demarijohtoinen hallitus on tekemässä lakia, jonka mukaan millään asuinalueella ei saa asua yli 30% ei-eurooppalaista alkuperää olevia maahanmuuttajia. Miten sä, Dani Niskanen, näet, olisiko tämä hyvä juttu Suomeenkin? No toi pitää katsoa, meillä on aika tiukka perustuslaki, niin pitää katsoa, että onko toi. Mutta yksi, mitä mä oon pohtinut, niin voisi olla, kävin tuolla Tanskassa muutama vuosi sitten just tutustumassa näihin lähiöihin. Siellä puhutaan siis getoista, ihan virallisessa kielenkäytössäkin. Yksi asia, mikä siellä on, niin on se, että yksivuotiaasta lähtien pitää laittaa varhaiskasvatukseen, jos on maahanmuuttajaperhe, lapsi. Niin sitä kautta se on ensinnäkin niille lapsille hyvä, koska ne pääsee sitä kautta integroitua, oppii suomen kielen, mutta myös sitten niille maahanmuuttajaäideille hyvä. Et useinhan näissä yhteisöissä niin se naisen rooli on sellainen, että ollaan kotona, ei päästä tutustumaan kantasuomalaisiin, mutta sitten sitä kautta, että tulee sitten se yhteys edes sinne päiväkotiin tai varhaiskasvatukseen, niin sitä kautta sitten voi molemmat hyötyä siitä. Eli jotain tämän tyyppistä voitaisiin pohtia, että saataisiko Suomeenkin. Niin, jos me puhutaan toksisesta maskuliinismista täällä, toksisesta maskuliinisuudesta täällä Suomessa. Mutta sitten meillä on tällaisia kulttuureita, joissa se on todella toksista se maskuliinisuus. Mutta jostain syystä tuntuu, että nämä meidän feministit kuitenkin ihannoi näitä kulttuureita. Niissä ei saa sanoa mitään pahaa, niin onhan tässä ihan kauhea ristiriita. Tämähän on kauhean kaksinaamasta farisealaista toimintaa, eikö ole? Joo. Sitten jos puhutaan vielä niistä keinoista, että mitä Suomessa nyt pitäisi tehdä ylipäätänsä tähän laajan kokonaisuuteen liittyen, niin yksi on kotouttamispolitiikka. Meidän pitää saada siitä. Se on Suomessa liian passivoivaa. Se pitää saada, sitä pitää saada enemmän siihen, että työn tekeminen on se tapa, mitä kautta kotoudutaan ja suomen kielen oppiminen tai ruotsin kielen oppiminen. Ja sitten me tarvitaan iso valikoima erilaisia keinoja, sekä pehmeitä että kovia keinoja. Me tarvitaan palveluita, ennaltaehkäisyä, näitä pehmeitä keinoja, mutta samaan aikaan sitten on tosi tärkeää, että meidän yhteiskunnan viesti on tosi selkeä, että esimerkiksi, että lain rikkominen on vakava asia ja sillä voi olla vakavia seurauksia riippumatta sun iästä tai taustasta. Ja tämä on tosi tärkeä asia. Meidän pitää vahvistaa yhä enemmän viranomaisyhteistyötä, että näihin asioihin puututaan, lainvastaisiin tekoihin puututaan varhaisessa vaiheessa. Esimerkiksi kouluväkivallan osalta niin tämä Etelä-Karjalan malli on sellainen, mikä pitäisi ottaa Helsingissäkin käyttöön. No tätähän kokoomuksen valtuustoryhmä nimenomaan ajoi. Mehän tehtiin esitys siitä, että otetaan tämä niin sanottu Etelä-Karjalan malli käyttöön. Eli sellainen malli, missä vaikka tämä rikoksesta epäilty olisi alle 15-vuotias, eikä olisi rikosoikeudellisessa vastuussa, niin silti aina otetaan poliisiviranomainen mukaan siihen. Siinä on koulu, opettaja, rehtori mukana, kuraattorit. Siellä on näiden sekä tämän kiusatun tai väkivallan teon uhrin vanhemmat, että tämän väkivallan tekoon epäilyn vanhemmat, mutta siellä on myös poliisiviranomainen, eli se otetaan vakavasti. Ei puhuta mistään koulukiusaamisesta, vaan suhtaudutaan vakavasti tähän ongelmaan. Me oltiin Danin kanssa ajamassa sitä läpi, kaikki kokoomuslaiset allekirjoitetaan aloitteen, ja nyt se on tulossa tänne Helsinkiinkin. Tämä on hyvä juttu, eikö ole? Todellakin. Ja tuo on just tosi tärkeä. Puhutaan koulukiusaamisesta ja näistä väkivaltasteoista, niin on tosi tärkeää, että lainvastaisia tekoja ei vähätellä koulukiusaamista. Sinänsä koulukiusaaminenkin on tosi vakavaa, mutta sitten kun puhutaan rikoslain tunnusmerkistöjen täyttävistä teoista, niin ei voida ajatella niin, että jos ne tapahtuu koulun
rajojen ulkopuolella, niin ne on vakava asia, mutta sitten kun tuodaan ne koulujen rajojen sisäpuolelle, että se olisi jotenkin vähemmän vakava asia. Vaan esimerkiksi pahoinpitely on pahoinpitely riippumatta siitä, tapahtuuko se siellä koulun rajojen ulkopuolella vai sisäpuolella. Ja kuten hyvin sanoit, niin tosiaan kun kyse on alle 15-vuotiaista lapsista, jolloin tätä rikosoikeudellista vastuuta ei ole, niin on tärkeää, että myös niihin tekoihin puututaan aikaisessa vaiheessa. Ja otetaan tämä viranomaisyhteistyö, poliisi, myös sosiaaliviranomaiset, ja otetaan se perheiden tukeminen myös mukaan, perheet mukaan siihen työhön. Eli lisää resursseja Helsingin poliisille, lastensuojelulle, nuorisotyölle. Mä tykkään, Dani, tuosta sun ajatuksesta. Tarvitaan kovia vastatoimia, tarvitaan pehmeitä vastatoimia. Niiden pitää olla hyvässä synkassa keskenään. Silloin me pystytään oikeasti ratkaisemaan tätä ongelmaa, eikä mennä sinne Ruotsin tielle, Tanskan tielle, Ranskan tielle. Näitä on vaikka kuinka paljon näitä esimerkkejä. Jos sä etit vielä omaa ehdokasta näissä kuntavaaleissa tai tulevissa vaaleissa, niin tässä on todella hyvä sellainen. Dani Niskanen, kokoomus Helsinki. Ja tässä Atte Kaleva, loistava mies.